Moi! Nyt on kevään ensimmäinen ulkotreeni tässä. On sen verran nyt lämmennyt keli. Tässä on lunta vielä jonkun verran, mutta ei ole onneksi vesilammikko tässä, niin voi ihan hyvin treenata. Ja ajattelin nyt kokeilla muscle upia pitkästä aikaa. Et viimeksi on ehkä syyskuussa tai joskus viime vuoden puolella sitä tehnyt. Nyt on kuntosalilla talven ajan käynyt pelkästään. On toki leuvanvetoja tehnyt, mutta en ole muscle upia kokeillut monen kuukauteen, niin testataan, missä mennään nyt. Tuli jonkunlainen. Joo, ihan kiva. Tästä alkaa tämä treeni. Näitä muutamia ja sitten katsotaan, mitä muuta on sitten luvassa. Tämä oli parempi. Joo, ihan suht hyvää. Suht hyvin on vielä lihas muistissa tuo, vaikka en ole tosiaan tehnyt pitkään aikaa. Kivaa juttu. Viime tuota kesänä minä opin tuon tekemään, niin ihan hyvin se on vielä säilynyt. Että se ei ole semmoinen super puhas vielä, mutta ihan hyvää kuitenkin. Hyvä. No niin, siihen päättyy ensimmäinen ulkotreeni, eli siinä tuli muscle upea ja jalkojen nostoa ja leuvanvetoja. Ja tähänkin sain tunnin menemään aikaa, että tämä kun on tämmöistä voimapainotteista treeniä, niin tähän menee tosi paljon aikaa, vaikka joku muutama liike, niin menee aikaa. Nyt pieni kävelylenkki vielä ja sitten ruokaa.